tegelikult seda 20 minutit on päris suur sõit. Eks sa siis pane ta jooksma? Ma ei tea, oota, aga kuidas ta näitab praegu? Ei, nii näitab päris hästi praegu. Mine sõida, siis ma näen, kuidas rajapud on. Ilmar. Ilmar. Hindad. Kuradi kosmeetika hindab keist saaks. Praegu vaba, et on. Vaba, jah. Kuna saamas seda juba laige sõita. Selle väikse koosoleku ka. Pieni kogous sitten. Jos on kysyttävä tai tulke tänne, niin kysykä. Säännöt on, ma ei tea, ma räägin natuke soome keeles ära, et eestlased me kõik juba teame, mis toimub. Et säännöt on ihan samad niin kuin teillekin Soomessa see. Et tänä vuonna meillä on nyt kaksi naisten tiimiä. No 20 heitä he teatette. Kaikki, mutta nyt on uudet, että olkaan siis varovaisia, että jättäkää ne elo. Että ihan sama, että rata on nyt ihan kovalla vauhtilla, että ollaan siis tarkkoja, että mennään kaikki ehine kotiin. Että. Ja no ne liputavad ihan samat, et meil on nüüd mene rada peal, rajan peal myös pari miesta selle, kelta selle, et jos jotakin on, niin hoidaga silmat auki. Et. Ja kilpailu loppu sitten on selle päälavalla kolmanna. Nüüd tuli uusi vielä, et on kolme naisten tiimiä. Et see on hyvä. Ja nüüd see tankauspiste, seda te näite kaikki seal, missä see on. Massive.